Moikka! Tiesitkö, että me Pirkanmaan osuuskaupassa etsimme jatkuvasti joukkoamme hyviä tyyppejä? Ja tehtäviähän meillä riittää. Pirkanmaan osuuskaupalla on 6 omaa parturikampaamoa, joissa työskentelee kampaamoalan ammattilaisia. Moi! Yli 100 toimipaikkamme siisteydestä vastaa 40 hengen siivoustiimi, jotka ovat kaikki Pirkanmaan osuuskaupan palkkalistoilla. Eivätkä kaupan hyllyt täyty itsestään. 100 ahkerat työntekijämme huolehtivat, että asiakkaille on tarjolla sitä, mitä he haluavat. Moi! Panostamme sydämelliseen asiakaspalveluun. Meille on tärkeää, että asiakkaalle jää lähtiessä hyvä jälkimaku. Kiitos! Samoin kiitti! Moikka! Haluaisitko sinä liittyä upeaan työporukkaamme? Jos haluat, hae meille töihin jo tänään.